Hyvää huomenta kaikille. Tervetuloa jälleen kerran Lexian HR-webinaariin ja lähdetään käymään päivän agendaa lävitse. Eli tuossa vielä muistutuksena kaikille. Eli seuraava webinaari meillä olisi vielä tälle vuodelle 3. päivä joulukuuta 2025, eli pistäkähän kalenteriin ylös ja ihan niin kuin aiemminkin, niin tämän webinaarin materiaali sekä esitys että tämä kirjallinen materiaali niin tullaan toimittamaan teille lähipäivinä ja sitä kautta pääsee sitten myös jälkikäteen tutustumaan aiheeseen, jos joku asia jäi askarruttamaan. Tänään meillä on lauteilla minä, eli Määtän Jari, ja sitten mun kollega Johanna Havulla jatkaa tuossa. Mä vedän ensin hieman pätkää, ja sitten Johanna jatkaa tuossa jatkojuttuja, ja tänäänhän keskitytään sitten pääasiassa muutosneuvotteluihin prosessina ja siihen, että miten tämä uudistunut sääntely, joka tuli tuossa heinäkuun alussa voimaan, niin vaikuttaa sinne ja mitä muutoksia siellä pitää sitä kautta huomata ja muutoinkin kerrotaan vähän sitä, minkälaisia muutosneuvotteluprosessit tänä päivänä niin kuin lainsäädännön silmistä on. Ja sitten tuohon ihan loppuun vielä ihan muutama ajankohtainen näkökulma tuohon lainsäädäntöhankkeisiin, että miten ne etenee ja mitä siellä on odoteltavissa sitten lähiaikoina. Mutta lähdetään liikkeelle. Eli ensinnäkin vähän uudistusta, mitä tänne sääntelymaailmaan on tullut niin hieman tiivistyksenä siitä. Eli tosiaan 1.7.2025 on voimaan tullut muutoksia muutosneuvotteluihin, eli yhteistoimintalain soveltamisalaa nostettiin sieltä 20 50. Ja tähän liittyen myös sitten niissä neuvottelutilanteissa, missä neuvotellaan muutosneuvotteluihin liittyen näissä 50 työntekijän työpaikoissa, niin neuvotteluajat ovat myös puolintuneet. Eli entinen 14 päivää on puolintunut 7 päivään ja entinen 6 viikkoa 3 viikkoa. No sitten kuitenkin sinne jäi muutamia velvoitteita, mitkä liittyy vielä entiseen alarajan, eli 20 ja 49 välillä työskenteleviin tai työllistäviin työnantajiin. Eli siellä on muutosneuvotteluvelvollisuus siihen tilanteeseen liittyen, että jos yli 20 työntekijään kohdistuu yhtä aikaa tai 90 päivän ajanjakson sisällä, eli tämän noin 3 kuukauden ajanjakson sisällä, jos sisältyy 20 työntekijään irtisanomisia, tuotannostaloudellisia perusteisia lomauttamisia, osa-aikaistamisia tai työsuhteen olennaisen ehdon muuttamisia, niin silloin myös tämmöistä tilannetta koskee eräänlainen hieman supistettu muutosneuvotteluvelvollisuus. Ainoana poikkeuksena tähän liittyen normaalista niin kuin aiemmista muutosneuvotteluista on se, että tämmöiset niin kuin määräaikaiset lomauttamiset, eli puhutaan siitä 90 päivän maksimin lomautusajasta, niin semmoiset lomautukset eivät edelleenkään kuulu muutosneuvottelupiiriin, vaikka se koskisi yli 20 työntekijää. Eli se on niin kuin poikkeus kuitenkin siihen aiempaan mitä ennen neuvoteltiin myös noin 20 työntekijän työpaikoissa. Ja sitten uutena velvoitteena on tämmöinen, että jos se neuvotteluesitys koskee vähintään 10 työntekijän irtisanomista, niin kenenkään sen irtisanotun työsuhde ei saa päättyä ennen kuin on kulunut 30 päivää siitä, kun neuvotteluesitys on annettu työsuojeluviran tai tuolle paikalliselle työllisyysviranomaiselle. Käytännössähän tämä useimmiten täyttyy jo, jos on esimerkiksi 3 viikon neuvotteluvelvollisuus, niin 30 päivää tulee hyvinkin nopeasti täyteen. Kun on kutsuajat ja sen jälkeen työnantajaselvitykset ja muut vastaavat, niin useimmiten siihen ei tule mitään niin kuin ongelmaa. Ja tätä kautta tuo 30 päivää on vain semmoinen, mikä on haluttu siellä säilyttää, koska neuvotteluajat lyhenivät, niin jonkunnäköinen tavallaan turva-aika myös työllisyysviranomaisille, että he voivat valmistautua sitten muutoksiin ja mahdollisesti miettimään, että minkälaisia tukitoimia tietylle alalle, tietyllä paikkakunnalla voidaan sitten antaa. No sitten vielä vähän niin kuin kertauksena, että mitä ennen kuin muutosneuvottelut alkaa, niin mitä tulisi miettiä ja tehdä päätöksiä tai mitä saa tehdä ennen neuvottelujen aloittamista. Eli työnantajalla pitää olla tai on suotavaa, että on tämmöinen niin kuin selkeä suunnitelma siitä, mitä muutoksia se haluaa liiketoimintaan ja miten nämä muutokset vaikuttaa henkilöstöön. Saa olla siis suunnitelma, mutta ei saa olla vielä päätöstä. Ei saa tehdä siis päätöstä siitä, että me muutetaan toimintamallista X malliin Y, vaan suunnitelma siitä, että mikä olisi se tulevaisuuden skenaario, että millä tavalla se toiminta järjestetään tulevaisuudessa. Toki siellä on mahdollista, että siellä voi olla vielä vaihtoehtoisiakin ratkaisumalleja, että voidaan mennä vaihtoehdolla A tai vaihtoehdolla B, mutta hyvä on se, että olisi joku suunnitelma, koska
se työnantajan velvollisuus kuitenkin neuvottelun aikana esittää se oma visio siitä, että miten tätä nykytilaa pitää muuttaa, jotta sitten työntekijät voivat antaa siihen oman näkemyksensä ja kommenttinsa, että miltä se heidän mielestä vaikuttaa, tai onko heillä esittää jotakin vastakkaista uutta esitystä siihen liittyen. Ja tähän liittyen sekä liiketoiminnan että yhtiön oman tai yrityksen oman HR:n yhteistyö on erityisen tärkeää. Eli HR:n pitää ymmärtää, että mitä se liiketoiminta haluaa, mutta liiketoiminnan taas pitää myös sitten ymmärtää, että mitä velvoitteita sinne HR-puolelle liittyy tässä neuvottelussa. Että esimerkiksi päätöstä ei saa tehdä ennen kuin HR on käynyt sitten yrityksessä muutosneuvotteluprosessin lävitse. No sitten vielä edelleenkin, niin kuin aiemminkin, niin kaikkia ei voida myöskään muuttaa esimerkiksi muutosneuvottelullakaan. Eli vaikka työsuhteen ehtoja esimerkiksi pystytään irtisanomisperusteella muuttamaan paljon, niin palkan tai palkkauksen alaspäin muuttaminen on edelleen niin kuin aiemminkin, niin aika lailla voi sanoa, että tekemätön paikka pelkästään sen irtisanomisperusteella. Eli käytännössä vain konkurssitilanteen välttämiseksi voidaan palkkoja edelleen muuttaa alaspäin, tai tietenkin sitten, jos tehdään organisaatiomuutoksia, ja työnkuvat olennaisesti ja ihan niin kuin aidosti muuttuu, niin siinä tietenkin kohde voidaan miettiä myös, että minkälaisia palkkoja näihin uusiin mahdollisiin tarjottaviin työtehtäviin liittyen sitten on tarjottavissa. No sitten vielä pitää muistaa, ennen kuin muutosneuvottelu aloitetaan, vanhat litaniat eli säännöt, eli onko otettu uusia työntekijöitä, eli työsopimuslain 7-luvun 3 pykälän 2 momentissa on kielto siitä, että jos on otettu juuri ennen mahdollisia tutaperusteisia irtisanomisia uusia työntekijöitä, niin tämä koko irtisanominen on sitten laiton, jos näin on menty tekemään. Tai sitten, että onko tämä tuotannostalouden peruste ollut tiedossa jo sillä hetkellä, kun jotakuta henkilöä on sinne palkattu, eli on korkeimmasta oikeudesta on ratkaisukäytäntö, jonka mukaan ei voida suorittaa irtisanomisia, jos tämmöinen tutaperuste on ollut jo sillä hetkellä tiedossa, kun joku henkilö on palkattu vastaaviin töihin, mistä sitten mahdollisesti jälkeenpäin ollaan irtisanomassa henkilöitä. Ja tähän liittyen sitten onkin tärkeää, että kun ajallisesti tulee se hetki, että nyt on pakko tehdä muutoksia, niin tehdään siitä ihan selkeä päätös siellä yrityksessä, että aloitetaan muutosneuvottelut ja vastuutetaan henkilöt, että saadaan oikeat asiat ja oikeat henkilöt matkaan tähän prosessiin sitten, kun näitä muutosneuvotteluita käydään. No tässä vielä tiivistetysti se, että miten tällä hetkellä se yhteistoimintalain henkilöstön soveltamisala määritellään. Eli pääsääntö on se, että jos on 50 työntekijää, niin silloin pitää käydä muutosneuvottelut näihin muutoksiin liittyen. Aiemmin oli tuossa kävi sen poikkeuksen läpi, milloin tietyllä kaavalla 20-49 henkilöä olevissa firmoissa niin pitää käydä muutosneuvotteluita. Soveltamisalaa, eli henkilöstön määrää, käydään lävitse sitten niin kuin Y-tunnuskohtaisesti. Eli samalla Y-tunnuksella, jos on se 50 työntekijää tai yli, niin silloin nämä velvoitteet tulee voimaan. Ja taloudellista toimintaa harjoittava yhteisö on niin kuin laissa se määritelmä, milloin tämä niin kuin koskee sitä. Ei tarvitse välttämättä voittoa mutta kun taloudellista toimintaa harjoittaa, niin pitää neuvotteluita käydä. Mukaan lasketaan ihan niin kuin aiemminkin vakituiset ja määräaikaiset työntekijät. Ja tuolla säännöllisellä vähintään tai säännöllisyystermillä tarkoitetaan sitä, että säännönmukaisesti niin kuin työskentelee työajan pituudesta ja työsuhteen kestosta riippumatta siellä työnantajan palveluksessa, ja se, että sitä kautta niin kuin katsotaan, että se täyttyy sitten. Ja sitten tuossa työneuvoston lausunto, jossa todetaan, että esimerkiksi nollatuntilaiset ollessaan työsuhteessa poissaolijat, osa-aikaiset työvähyydestä riippumatta, niin lasketaan tuonne henkilöstön määrään, mikä pitää ottaa huomioon. Ja vielä huomenna se, että jos henkilöstömäärä täyttää suurimman osan vuodesta, tuon kyseisen 50 on sovellettava lakia. Jos sitten on, että se käy vain silloin tällöin yli sen 50, niin silloin lähtökohtaisesti lakia ei tarvitse soveltaa, mutta siinä pitää olla sitten erityisen tarkkana, että siellä ei tule mitään yllätyksiä, että katsottaisiinkin sitten jälkikäteen, että olisi vaikka joko poissa oleva, joka on työsopimussuhteessa, joka nostaa sen sitten sinne yli 50, vaikka perhevapaalla oleva, niin jos muuten on 49 työntekijää koko vuoden ja sitten joku on perhevapaalla vaikka suurimman osan vuodesta, niin silloin se 50 alkaa siellä täyttyä. No sitten kuka edustaa työntekijöitä tai ylipäänsä osapuolia neuvotteluissa, ja tietenkin neuvottelussa täytyy aina olla kaksi osapuolta, ja perussääntö on tietenkin se, että työnantajalla on omat edustajat ja henkilöstöllä on omat edustajat. Ja työnantajan edustajia ei laissa suoraan määritellä, että ketkä siellä on, mutta että lähtökohta tietenkin on se, että työnantajan tulee osoittaa tai valita sinne tehtävään sellaiset henkilöt,
joilla ylipäänsä on valtuudet toimia tämän tyyppisissä asioissa ja tehdä päätöksiä niistä, että kenet irtisanotaan esimerkiksi tietyssä osassa organisaatiota. Jos organisaatiossa on HR-osasto, HR-henkilöstö, niin sieltä varmaan, tai sitten se, jos neuvottelut esimerkiksi koskettaa yhtä yksittäistä yksikköä tai osaa yhtiöstä, niin tietenkin sen puolen esihenkilöt ovat sitten niitä, jotka ainakin luonnollisesti vois valikoitua sinne neuvottelevaksi osapuoleksi. No henkilöstöedustajista käydään tähän tarkemmin tuossa seuraavalla diolla läpi, että mitä siellä on kaikkea, mutta että niin kuin tavallaan henkilöstöön liittyen, niin ensimmäisenä tietenkin määritelmänä tai terminä on tämä henkilöstöryhmä, joka on laissa määrittelee sen, että kaikkien neuvottelujen piiriin kuuluvien työntekijöiden tulee olla edustettuna jonkun henkilöstöedustajan toimesta, joka edustaa sitä tiettyä henkilöstöryhmää, tai sitten pitää edustaa itseään. Ja henkilöstöryhmiä tietenkin vakiintunut semmoinen käytäntö, jaottelu on se, että on työntekijät, esihenkilöt, ylemmät toimihenkilöt, johto. Joissakin tapauksissa, jos työehtosopimuksia sovelletaan, niin on työntekijä, toimihenkilö, ylempi toimihenkilö, mutta se pitää aina vähän tilannekohtaisesti ja sen mukaan esimerkiksi, että onko jotain työehtosopimuksia, mitä sovelletaan, niin miettiä, että mitkä ovat ne henkilöstöryhmät, joille se edustaja pitää olla siellä, tai jos ei ole edustajaa, niin sitten millä tavalla sitä kyseistä henkilöstöryhmää edustetaan siellä. Ja samassa henkilöstöryhmässä voi olla sekä järjestäytyneitä, eli liittoon kuuluvia henkilöitä, että järjestäytymättömiä henkilöitä. Eli se ei välttämättä tavallaan niin kuin poista sitä, että eikö joku henkilöstöryhmä edustaja voisi edustaa myös järjestäytymättömiä henkilöitä. No sitten tämmöinen YT-neuvottelukunta, joka aiemmassa yhteistoimintalaissa oli, niin se on poistunut laista, mutta silti samalla tavalla kuin aiemminkin lain aikana, niin uuden lain hallituksen esityksessä on nimenomainen kannanotto siitä, että edelleenkin voi tämmöisiä toimikuntia olla ja niiden toimintaa ylläpitää samalla tavalla kuin aiemminkin, ja ne voivat nämä neuvotteluprosessit viedä läpi, mutta että semmoisessa tilanteessa kannattaa sitten tarkemmin vähän vilkaista, että mitä rajoitteita tai minkälaisia edellytyksiä tuon neuvottelukunnan toimintaan liittyy sitten on annettu laissa tai sen esitöissä. No sitten henkilöstöedustajiin. Pääsääntönähän on tosiaan, että henkilöstöä edustaa joku henkilö, yksittäinen taho tai useampi taho, mutta että ei niin kuin koko henkilöstö ei ole se lähtökohta, jonka kanssa neuvottelua suoritetaan. Eli jos on työehtosopimuksen soveltuva ala, niin silloin luottamusmies, joka on valittuna, niin on se pääsääntöinen edustaja. Tai sitten työsopimuslain perusteella voi olla myös valittuna luottamusvaltuutettu. Ja jos henkilöstön enemmistöllä ei ole oikeutta osallistua luottamusmiehen valintaan, niin tämä enemmistö voi valita myös sitten yhteistoimintaedustajan 2 vuoden toimikaudeksi kerrallaan. Ja toimikaudeksi valittu henkilöstöedustaja on luottamusmiehen tai luottamusvaltuutetun vaihtoehtona voi myös toimia. Sekin toimikausi on se 2 vuotta. No sitten on vielä tämmöinen tilapäinen, eli ad hoc-tyyppinen henkilöstöedustaja, tai sitten yhteistoiminta koko henkilöstön kanssa. Ja tämä ad hoc-tyyppinen henkilöstöedustaja on siis henkilöstöedustaja, joka valitaan sitten vain yksittäisen neuvottelukertaan liittyen, että häntä ei ole valittu miksikään toimikaudeksi, vaan hänet on valittu sitten tähän yksittäisen neuvottelukertaan, jossa hän edustaa sitten henkilöstöä tietyltä osin, ketkä ovat tähän valintaan osallistuneet sitten. Ja jos ei sitten ole valittu minkäänlaista tämmöistä edustajaa, niin sitten viimekäteisenä tilanteena on se, että koko henkilöstö on osana neuvotteluita ja koko henkilöstön kanssa siis täytyy neuvotella niistä asioista. Ja tämä ad hoc-edustaja on vielä semmoinen, että hänellä ei, kun hän osallistuu vain tiettyyn neuvotteluprosessiin, niin hänellä ei ole tämmöistä niin sanottua irtisanomissuojaa kuin kaikilla noilla muilla edustajilla on, eli luottamusmiehellä, luottamusvaltuutetulla tai muilla tällainen yhteistoimintaedustajilla, niin heillä on lähtökohtaisesti irtisanomissuoja. Ja täytyy myös muistaa, että laissa on sitten myös maininta siitä, että myös työsuojeluvaltuutettu voi olla tietyissä tilanteissa yhtenä osapuolena työntekijöiden neuvottelijana. Eli jos se jollain tavalla sen neuvoteltava asia koskee työntekijöiden turvallisuutta tai terveyttä, niin siellä voi olla osana sitten neuvottelua osapuolena työntekijäpuolella myös työsuojeluvaltuutettu. No tässä sitten vielä tiivistettynä osapuolet, eli työnantaja ja henkilön edustajien välillä, jotka edustavat neuvottelun kohteena olevia työntekijöitä. Jos ei ole edustajaa, niin sitten käydään koko porukan kanssa, ja silloin siinä tilanteessa tietenkin on mahdollista työnantaja esimerkiksi esittää, että henkilöstö valitsisi keskuudestaan oman edustajan, jolloin se neuvotteluprosessi voisi olla vähän jouhevampi, ettei tarvitsisi kaikkien olla paikan päällä ja aina sitä niin kuin henkilöstöä käydä lävitse tavallaan neuvottelujen alussa, mutta se on työntekijöiden oma valinta sitten, haluaako näin tehdä. Ja jos sitten koskee toimenpiteet yksittäisiä tai yksittäistä työntekijää, niin voidaan käydä työnantajan asianomaisen työntekijän välillä, mutta silloin myös työntekijöillä on oikeus ottaa sinne omaa edustajamatkaa, jos näin haluaa. No sitten muutosneuvotteluprosessithan jaetaan 2 osaan.
itse käyn tuossa hyvin, hyvin nopeasti läpi tämä kevyet muutosneuvotteluprosessit, ja Johanna tuossa sitten minun jälkeen käy läpi noita raskaisiin muutosneuvotteluihin liittyviä yksityiskohtia, jotka on hyvinkin niin kuin määrämuotoisia, määräaikaihin sidottuja, ja siitä niin kuin poikkeaminen on sanktioitu. Eli Johanna käy sen puolen lävitse kokonaisuudessa. Mutta näihin kevyihin muutosneuvotteluihin, eli tämmöiset niin sanotut kevyet muutosneuvottelut on käytävä, jos työnantaja suunnittelee työjohtovallan piiriin kuuluvia olennaisia muutoksia työtehtävissä, työmenetelmissä, töiden järjestelyissä, työtilojen järjestelyissä tai säännöllisen työajan järjestelyissä. Ja lisäedellytyksenä laissa on vielä, että jos nämä olennaiset muutokset johtuu sitten muutamasta yksittäisestä laissa määritellystä syystä, niin siinä tilanteessa neuvotteluja tulee käydä. Ja laissa on nimetty 5 tämmöistä erityistä syytä tai tilannetta, missä nämä neuvottelut tulee käydä, eli yrityksen jonkun osan lopettamiseen, siirtoon liittyviä tai laajentumiseen liittyvissä asioissa tulee käydä, kone- ja laitehankinnoissa ja mahdollisesti uuden teknologian käyttöönottoon liittyvissä tilanteissa, jos ne vaikuttaa näihin muutoksiin, näihin tässä diassa esitettyyn asioihin, työn organisoinnissa ja järjestelyissä tapahtuviin muutoksiin, palvelutuotannossa tai tuotevalikoimassa tuleviin muutoksiin, ulkopuolisen työvoiman käyttöön liittyvissä tapahtuvissa muutoksissa, ja sitten tämmöisenä kaatopykälänä on siellä tai muu näihin rinnastettava seikka, mikä aiheuttaa muutoksia. Eli niissä tilanteissa pitää sitten käydä nämä muutosneuvottelut. Ja hallituksen esityksessä tuossa, kun käytetään, että olennaisia muutoksia noissa, niin olennaisia katsotaan hallituksen esityksen mukaan olla, että vähintään tavanomaista suurempia. Eli hyvinkin niin kuin väljästi sanottuna, että mikä se on. Ja se arvioidaan se olennaisuus niin kuin kaikissa niin kuin työntekijän kannalta yksilöllisesti, eli jos työntekijän yksilöllisesti katsotaan, että työntekijän niin kuin, tässä esimerkiksi työtehtävissä tulee olennaisia muutoksia, niin se yksilön kannalta, mutta se pitää olla myös objektiivisesti perusteltavissa, että se muutos on niin kuin sitten olennainen kuitenkin siellä. No, sitten tässä on vielä niin kuin prosessina ne erilaiset tilanteet, eli ei ole muutosneuvotteluvelvollisuutta, jos ei mitään olennaisia muutoksia tapahdu. Kevyet muutosneuvottelut tuossa keskimmäisessä, eli työsuhteen olennaiset ehdot eivät muutu, mutta työntekijän asemaan kuitenkin joku vaikutus siellä on, niin silloin käydään nämä kevyet neuvottelut. Ja sitten raskausneuvottelut silloin, kun olennainen ehto työsopimuksessa muuttuu ja siihen vaaditaan se irtisanomisperuste. Sitten tässä on vielä aikajana, tai oikeastaan asiat, mitä näissä kevyissä muutosneuvotteluissa tulee ottaa huomioon. Eli neuvotteluesitys tulee antaa, ihan niin kuin raskaissakin neuvotteluissa. Neuvotteluesityksen antamiseen ei ole annettu kuitenkaan mitään määräaikaa, että tarvitsisi antaa se 5 päivää ennen niin kuin raskaassa neuvottelussa. Neuvotteluihin liittyen ei ole myöskään mitään ajallista velvollisuutta, että tietty aikaa pitäisi neuvotella tai neuvottelut pitäisi kestää tietyn aikaa, vaan neuvottelut kestää sen, mikä kestää. Useimmiten ehkä yhden kerran, saattaa joskus 2 kertaa se neuvottelu olla. Eli se riippuu siitä, että kuinka saadaan neuvottelut tehtyä ja vietyä lävitse. Samalla tavalla ehdotuksia ja vaihtoehtoja työntekijät voivat esittää ja niitä tulee käsitellä siellä neuvotteluissa. Ja neuvottelupöytäkirja tulee tehdä siellä hyvän tavan mukaisesti, varsinkin jos työntekijäpuoli vaatii sitä, mutta muutoinkin on syytä dokumentoida se neuvottelu, että siellä on asiat käytössä lävitse. Työnantajan tulee antaa selvitys ihan niin kuin raskassakin neuvottelussa, ja muutosneuvottelujen päätökset tehdään sitten, kun ne neuvotteluvelvoitteet on täytetty. Eli hyvin niin kuin samantyyppinen ajallinen jänne ja asiat, mitä pitää ottaa huomioon, mutta sitten kaikkinensa kuitenkin hieman väljemmissä raameissa tehdään tämä kevyempi muutosneuvottelu. Mutta sitten päästään Johannan ääneen, pääsee kertomaan raskaista muutosneuvotteluista. Joo, no niin. Eli neuvotteluista nyt otas pieni hetki vielä. Mä en saa tuota kameraa nyt jostain syystä toimimaan. Hetki vain. Kuuletteko te mun äänen kuitenkin? Ääni kuuluu ihan hyvin. Joo, okei. Okay. Välitetä tuosta kamerasta sen jostain syystä lakkas toimimasta, mutta mennään kuitenkin eteenpäin. Niin tosiaan niin kun mä vielä muistutan siitä, että tosiaan niin kun laistahan ei löydy mitään niin kun raskaiden tai kevyiden muutosneuvottelujen käsitettä, että me käytetään tässä sitä nyt selvyyden vuoksi tosiaan tässä meidän esityksessä, että itse asiassa niin kun ennen tätä niin kun yhteistoimintalain kokonaisuudistusta, kun vielä oli niin kun YT-lain 6. ja 8. niin se oli paljon selkeämpää, mutta nyt se on jotenkin tässä uudessa versiossa tavallaan vähän niin kuin sekoitettu sitä,
mutta me käytetään selvyyden vuoksi tätä niin kuin erotuksena, että missä kohtaa puhutaan niin kuin näistä varsinaisista raskaista muutosneuvotteluista ja missä selviydytään sitten pelkästään niillä kevyillä, mistä Jari tuossa äsken kertoi. Ja tosiaan raskaat neuvottelut tulee kyseeseen siis siinä tapauksessa, että jos siellä on niin kuin suunnitteilla yksikin irtisanominen, osa-aikaistaminen, lomauttaminen tai sitten työsuhteen olennaisen ehdon muuttaminen, niin siinä tilanteessa sitten ikään kuin automaattisesti mennään aina tähän raskaiden neuvottelujen piiriin. No, mitä raskaissa neuvotteluissa, itse asiassa myös kevyissä neuvotteluissa on tämä sama kysymyksen asettelu siitä, että aina pitää miettiä, että milloin ne neuvottelut on aloitettava ja milloin ne on siis käytävä ne neuvottelut. Ja se on varmasti niin kuin yksi ehkä tulkinnanvaraisimpia kysymyksiä, mitä näihin muutosneuvotteluihin sisältyy. Selvää on se, että neuvottelut on aloitettava ja käytävä läpi siinä suunnittelu- ja harkintavaiheessa, eli silloin kun vasta työnantaja suunnittelee jotain tiettyä muutosta, jossa käytännössä sitten lopputulemana voisi olla, että joku joudutaan esimerkiksi irtisanomaan. Eli se ei niin kuin välttämättä riitä pelkästään, että ne neuvottelut käydään ennen kuin yhtäkään irtisanomis- tai lomauttamispaperia annetaan kenellekään työntekijälle, vaan joudutaan miettimään myös sitä, että onko siellä niin kuin tekeillä joku sellainen liiketoiminnallinen päätös, joka käytännössä sitten niin kuin tosiasiassa johtaa näihin vähentämistoimenpiteisiin. Eli silloin niin kuin käytännössä ne neuvottelut on käytävä jo ennen kuin tehdään tällainen liiketoiminnallinen päätös. Esimerkiksi jos vaikka jossain tietyssä työnantajan toiminnassa haluttaisiin siirtyä alihankintaan, niin ennen kuin voidaan tehdä sitten alihankintasopimusta jonkun kumppanin kanssa, joka käytännössä sitoo sitten työnantajan kädet siihen, että omasta henkilöstöstä tietyllä porukalla sitten työt loppuu, niin ennen sitä sitovan sopimuksen tekemistä on sitten käytävä loppuun nämä muutosneuvottelut. Ja mikä se vaihe sitten käytännössä on, niin sellainen ajallinen vaihe, jossa työnantaja käytännössä niin kuin kykenee yksilöimään ne suunnittelemansa toimenpiteet ja mitä henkilöstövaikutuksia niihin liittyy, ja niiden pohjalta sitten laatimaan käytännössä sen neuvotteluesityksen, jonka sisältöä käydään tuossa kohta tarkemmin läpi. Ja sitten, että niistä voidaan sitten neuvotella siellä neuvottelupöydässä. Hallituksen esityksessä hyvin ystävällisesti kerrotaan, että neuvottelut olisi käytävä oikealla hetkellä, ei liian aikaisin eikä liian myöhään, mutta se on sitten se, että miten sen pystyy toteuttamaan juuri näin, niin se on sitten ehkä se vaikea kysymys. Mutta tosiaan, niin kuin tuossa jo aikaisemmin mainitsinkin, niin se neuvottelumenettely on saatettava myös päätökseen ennen kuin työnantaja ratkaisee asian. Ja sitten jos mennään sinne seuraavaan, niin sitten vielä tästä käytännön näkökulmia tästä ajoittamisesta, että tosiaan niin kuin se, että kun puhutaan, että mikä on se päätös, niin se voi tilanteesta riippuen olla se liiketoiminnallinen päätös tai sitten ihan vaan se henkilöstöpäätös jossain tilanteessa, että niin kuin, jos oltaisiin vaan esimerkiksi niin kuin ää, taloudellisista syistä joudutaan vähentämään väkeä, niin silloinhan se niin kuin tavallaan riittää, että ne neuvottelut käydään ennen sitten niitä henkilöstöpäätöksiä, eli tässä tapauksessa niitä irtisanomisia, mutta tosiaan niin kuin, tosi monissa tilanteissa niin joudutaan jo niin kuin hakemaan sitä, että mikä on se liiketoimintapäätös, joka käytännössä sitten johtaa siihen henkilöstövähennyksiin. Ja mikä kaikki sitten niin kuin kuvastaa sitä päätöksen tekemistä, niin esimerkiksi niin kuin tiedottamisen sanamuodoissa pitää olla tosi tarkkana, että oikeuskäytännössä löytyy sellaisia keissejä, joissa tosiaan katsotaan, että työnantaja on niin kuin käytännössä jo päättänyt sen asian ennen niiden neuvottelujen käymistä, että jos jossain viestintämateriaaleissa on sitten, ei ole muistettu käyttää sitä konditionaalia, että suunnitellaan jotain tai että tultaisiin tekemään joku tietty muutos, vaan se, että on käytetty sitä, että on esimerkiksi joku toiminta päätetty lakkauttaa esimerkiksi, niin tiedottamisessa pitää olla tosi tarkkana. Siinä myöskin, että miten kun sitä asiaa niin käsitellään yrityksen erilaisissa niin toimielimissä, niin niissä myöskin niissä sanamuodoissa täytyy olla sitten tosi tarkkana. Ja olisi hyvä, että ennen niitä neuvotteluita myöskin niin kuin löytyisi sellainen selkeä niin kuin valtuutuspäätös jollekin vaikka toimitusjohtajalle tai kuka se onkaan sitten, joka niin kuin valtuutetaan aloittamaan ne neuvottelut käytännössä ja sitten on todettu, että palataan sitten päättämään asiasta sitten niiden muutosneuvottelujen päättymisen jälkeen. Ja tosiaan niin kuin sitovat sopimukset on sellaisia, että niitä ei voi tehdä ennen kuin käytännössä ne muutosneuvottelut on sitten käyty. Että sama koskee itse asiassa myöskin niin kuin sopimusten irtisanomista yhtä kaikki, että jos olisi joku sellainen sopimus, josta työnantaja on itse päättänyt niin kuin luopua, joka käytännössä johtaa sitten henkilöstövaikutuksiin työnantajan henkilöstön osalta, niin jos siinä on pitkäkin irtisanomisaika, niin ennen kuin sitä sopimusta lähtee irtisanomaan, niin käytännössä nämä muutosneuvottelut on käytävä loppuun. Sellaiset niin kuin strategiat ja vuosia kestävät tavallaan niin kuin pitkän linjan muutosprosessit,
investoinnit, jotka niin kuin pidemmällä tähtäimellä sit johtaa siihen niin kuin henkilöstön vähentämiseen, niin ne on varmasti niin kuin tämän ajoittamisen kannalta niitä kaikista ongelmallisimpia. Ja siinä oikeastaan niin kuin neuvoksi voi vaan antaa sen, että se pitäisi suunnitella se aikajana niin kuin yhdessä sen liiketoiminnan kanssa, niin kuin liiketoiminnan ja HRn yhteistyönä, että se niin kuin, vähän niin kuin tekemällä tehdään sitten se, että niin kuin sovitaan yhdessä, että mikä se on se niin kuin käytännössä se sitova päätöskohta, jota ennen sitten käydään ne neuvottelut, että mikä on se oikea ajanjakso sillä tavalla, milloin pystytään jo käytännössä neuvottelemaan niistä henkilöstövaikutuksista, mutta ei olla vielä toisaalta niin kuin liian pitkällä sen prosessin kanssa. Ja tietenkin niin kuin ainahan voi keskustella myös henkilöstöedustajien kanssa, jos yrityksestä sellaiset löytyy, niin siitä niin kuin sparrata sitä asiaa, että mikä heidän mielestään on se niin kuin oikea ajankohta sitten niille neuvotteluille. Tokihan täytyy aina muistaa, että henkilöstöedustajilla ei sillä tavalla ole niin kuin oikeutta tavallaan niiden henkilöiden päämenoksi sopia siitä, että tämä on oikea ajankohta, että silti niin kuin aina jää se riski tavallaan olemaan, että joku näistä työntekijöistä, joka joutuisi irtisanottavaksi, niin sitten sen asian kuitenkin sitten riitauttaa ja väittää, että se on ollut väärä ajankohta niiden neuvottelujen käymiselle. Mutta sitten toinen myös vaikea asia, monesti joskus ihan helppokin asia on se, että miten sitä neuvottelujen piiriä rajataan. Toki niin kuin joskus on ihan selkeitä tilanteita, että jos koko yritys on niin kuin siinä käytännössä sen niin kuin vähentämisperusteen vaikutusalueella, eli neuvottelut käytännössä niin kuin koskee koko yrityksen tilannetta, niin silloinhan tilanne on selvä, mutta ainahan näin ei tietenkään ole, vaan siis se voi koskea vaikka tiettyä toimialaa kokonaisuudessaan, aika tyypillisesti jotain yhtä toimipaikkaa, jos vaikka mietitään jonkun toimipaikan lakkauttamista, niin silloin tyypillisesti se sitten koskee tietenkin koko toimipaikan henkilöstöä. Sitten voi olla, että tiettyä tehtävää tekevät henkilöt, jos vaikka suunnitellaan alihankintaan siirtymistä tai niin kuin ulkoistamista jonkun tietyn tehtäväryhmän kanssa. Ja joskus ihan yksittäinenkin henkilö, sekin on ihan mahdollista. Tietenkin yrityksessä voi olla joku toiminto, jota tekee vain yksi henkilö, ja silloin jos siihen suunnitellaan muutoksia, niin luonnollisestikin silloin siellä on vain se yksi henkilö sitten niin kuin neuvottelujen piirissä. Mutta tyypillisempää varmaan on se, että neuvottelujen piirissä on niin kuin useampia henkilöitä. Ja ehkä semmoinen niin kuin neuvo, että jostain syystä usein halutaan niin kuin napsia sieltä tiettyjä tahoja niin kuin pois sieltä neuvottelujen piiristä, että ei haluta niin kuin hermostuttaa tiettyjä henkilöitä tai toimintoja sillä neuvottelun alkamisella, että jos ei ole kohdistunut mitään vähentämistoimenpiteitä, niin sitä voi siis maltillisesti tehdä. Tiettyjä toimintoja voi jättää neuvottelujen ulkopuolelle, jos niihin ei kohdistu mitään muutosta, mutta kannattaa olla tämän kanssa niin kuin kriittinen, että se helposti sitten, jos sieltä niin kuin pistemäisesti napsitaan tiettyjä tehtäviä pois, niin saattaa niin kuin kokonaisuudessaan näyttää siltä, että siinä on jo niin kuin valikoitu henkilöitä, joita tullaan sitten irtisanomaan, että semmoinen niin kuin vaaran paikka siihen sisältyy. Et tosiaan niin kuin ei pidä niin kuin tarkoitushakuisesti rajata sitä piiriä liian suppeaksi, mutta tietenkin voi olla tilanteita, jossa kaikki neuvottelujen piiriin kuuluvat on siis irtisanomisuhan alla, että vaikka nyt just siinä esimerkissä, että jos vaikka mietitään lakkautettavaksi, niin silloinhan luonnollisestikin kaikki on ihan yhtä lailla sen irtisanomisuhan alla. Tai että jos on vaikka menetetty joku tietty asiakassopimus, joka sitten aiheuttaa sen, että se työ lakkaa niin kuin kokonaan. Ja tosiaan, kuten sanottua, niin yhden henkilön muutosneuvottelut on myöskin mahdollisia, mutta liittyy usein just siihen, että on sitten yksittäisen henkilön, tai niin kuin, että yksittäinen henkilö vaan siinä yrityksessä hoitaa sitä tehtävää. Ja yleensä vaan niin kuin vakituiset henkilöt kuuluu raskaiden neuvottelujen piiriin, mutta määräaikaiset voi poikkeuksellisesti kuulua, että jos heillä on niin kuin työsopimukseen otettu irtisanomisehto, tai sitten jos niin kuin, neuvottelut koskee lomautusta, ja nämä määräaikaiset toimii jonkun vakituisen työntekijän sijaisena, niin silloin he voi kuulua sinne neuvottelujen piiriin myöskin. No sitten neuvotteluesitys on yksi varmasti niin kuin tärkein dokumentti koko muutosneuvotteluprosessissa, että sitä sitten tutkitaan tikun kanssa, jos neuvotteluista tulee jotain ongelmaa myöhemmin. Eli siihen kannattaa sen laatimiseen nyt käyttää niin kuin se aika ja vaiva, mitä siihen menee. Että se pitää miettiä tosi tarkkaan ne sanamuodot, mitä siellä neuvotteluesityksessä on. No, siellä on niin kuin tietty niin kuin lainmukainen sisältö, eli totta kai täytyy ilmoittaa se, että missä neuvottelut alkaa ja mikä on se ensimmäinen kokousaikataulu, milloin sitten aloitetaan ne neuvottelut. Ja sitten ehdotus neuvottelussa käsiteltävistä asioista tulee pitkälti sitten tuolta laista, että ne on ne tietyt bullet pointit, mitä siinä neuvottelussa tullaan sitten käsittelemään, ja käyn ne tuossa läpi kohta.
Ja neuvotteluesitys on annettava 5 kalenteripäivää ennen sitä ensimmäistä neuvottelukertaa. Ja tämä on myöskin sellainen asia, mistä ei voi sopia toisin niin kuin pätevästi. Eli se on niin kuin, se 5 kalenteripäivää on lusittava. Sitten se on eri asia, että niin kuin neuvotteluaikaa voi harkiten lyhentää sitten sopimalla tämän henkilöstön edustajan kanssa tai edustajien kanssa, mutta tämä kutsuaika niin sitä käytännössä joutuu noudattamaan. Ja mainitsen sen itse asiassa nyt tässä kohtaa, että kaikki nämä asiat, mitä täällä nyt puhutaan, niin aina pitää tarkistaa se työehtosopimus, jos työnantajalla on sellainen noudatettavana, että siellä voi olla poikkeuksia myöskin sitten näihin aikatauluihin ja muihinkin asioihin, mitä tässä käydään. No, neuvotteluesityksessä on tosiaan kerrottava, että mitä suunnitellaan ja mitkä ne suunnitellut toimenpiteet on, mitkä niiden perusteet on. Sitten on annettava niin kuin alustava arvio tosiaan näiden toimenpiteiden kohteena olevan työntekijöiden määristä, ja ne täytyy tosiaan niin kuin eritellä henkilöstöryhmittäin ja toimenpiteittäin. Eli jos siellä on vaikka toimenpiteinä vaikka irtisanomisia ja lomauttamisia, ja sitten siellä neuvottelujen piirissä on vaikka työntekijäryhmään ja toimihenkilöiden ryhmään kuuluvia henkilöitä, niin siitä pitää tosiaan niin kuin pystyä erittelemään sitten arvio näistä sekä henkilöstöryhmittäin ja toimenpiteitä, että kuinka montaa toimihenkilöä koskisi arvion mukaan vaikka lomauttaminen ja irtisanominen ja näin poispäin. Tosiaan ne voi olla tästä kohtaa arvioita, mutta käytännössä niistä tulee olemaan tosi vaikea poiketa sitten ylöspäin, että siinä mielessä on hyvä laittaa niihin mieluummin niin kuin isompi kuin pienempi luku, jos on epävarmuutta, niin kuin tuossa tietenkin neuvotteluesitystä antaessa luonnollisestikin vielä on. Sitten on ilmoitettava periaatteet, joiden mukaan toimenpiteet kohdennetaan, eli mitä kriteereitä käytännössä työnantaja tulee sitten käyttämään siinä, jos joutuu niin kuin valikoimaan tietyn toiminnon piiristä, vaikka ne irtisanottavat henkilöt, niin mitä kriteereitä siinä käytännössä sitten käytetään. Ja niitäkin voi joutua sitten myöhemmin katsomaan sitten aika tarkalla silmällä, että jos asiasta tulee jotain myöhempää erimielisyyttä. Sitten pitää antaa arvioita, milloin viimeistään toimenpiteet toteutetaan. Tämä huomaan omassa käytännössä, että työnantajat haluaa aina kauhean tiiviiksi tämän laittaa, että heti neuvottelujen jälkeen seuraavana päivänä on niin kuin päätökset tiskissä, niin näin ei todellakaan kannata tehdä, että siihen kannattaa ehdottomasti jättää niin kuin pelivaraa siihen toimenpideaikaan. Ne voi silti suorittaa vaikka hetikin ne toimenpiteet sitten, kun neuvottelut on käyty, jos siihen on valmius olemassa, mutta toi on niin kuin se takaraja, milloin ne viimeistään sitten luvataan ikään kuin toteuttaa. Ja sen jälkeen sitten, kun se aikaraja on mennyt umpeen, niin ikään kuin viimeistään sitten henkilöstö voi huokasta helpotuksesta, että näistä neuvotteluista ei nyt sitten enää muita seuraamuksia ole tulossa. No sitten tämä esitys, niin kun tämä toimitetaan tosiaan tuossa kun Jari kävi äsken läpi noita henkilöstöedustajia, että kuka siellä kulloinkin niin kuin sitä työntekijäryhmää niin kuin edustaa, niin joko sille henkilöstöedustajalle, jos siellä on vaikka luottamusmies, niin hänelle, tai sitten jos on se tilanne, että ei ole mitään edustajaa, että pitää niin kuin toimia niiden koko henkilöstön kanssa, niin sitten on toimitettava näille työntekijöille. Heiltä on myöskin syytä saada joku kuittaus siihen, että he ovat sen neuvotteluesityksen saaneet. Että luottamusmies nyt harvoin lähtee myöhemmin väittämään, että hän ei ole neuvotteluesitystä saanut, mutta jos siellä on 40 työntekijää, jotka on kaikki edustaa itseään, niin sitten heiltä on syytä olla sitten jokaiselta se kuittaus tavalla tai toisella olemassa, että he ovat sen esityksen sitten saaneet. Ja sitten nyt nousee arvoon arvaamattomaan tämä, mikä on ollut aikaisemminkin voimassa, että esitys on toimitettava työvoimaviranomaiselle, joka on tosiaan nykyään tällainen niin kuin kunnassa toimiva työllisyysviranomainen, eli TE-toimistoja ei ole enää olemassakaan, mutta tämä tosiaan, niin kuin Jari jo tuossa mainitsikin, että tähän liittyy se tietty 30 päivän aikaraja, jota käyn tuossa vielä kohta läpi tarkemmin. No sitten neuvottelujen vähimmäiskesto, niin tämähän on nyt siis se keskeinen asia, mikä on nyt sitten tosiaan heinäkuun alusta lukien muuttunut, eli neuvottelujen kokonais- tai niin minimiaika, minkä aikaa pitää neuvotella, niin on käytännössä puolittunut. Eli nykyisin nämä lyhyet neuvottelut on siis 7 päivän mittaiset, ja sitten pitkät neuvottelut on niin kuin 3 viikkoa, kun moni muistaa, että aikaisemmin tosiaan tähän asti ne on ollut, tai kesään asti ne on ollut 14 päivää ja 6 viikkoa. Ja sinänsä, niin että milloin selvitään niin kuin lyhyillä neuvotteluilla ja milloin tarvitaan nämä pidemmät neuvottelut, niin se jaottelu on sinänsä kyllä niin kuin ennallaan, eli siinä on vedenjakana toi, että onko niiden niin kuin raskaampien toimenpiteiden kohteena, niin onko siellä alle vai yli 10 työntekijää. Ja jos on alle 10 työntekijän irtisanomista, sitten lomauttamista, osa-aikaistamista tai työsopimuksen olennaisen ehdon muuttamista koskeva asia kyseessä, niin silloin tosiaan lähtökohtaisesti selvitään 7 päivän neuvotteluilla.
Myöskin jos on lomauttamisneuvottelut, niin jos on näistä lyhyistä alle 90 päivän lomauttamisista kyse, niin silloin työntekijöitä voi olla siinä lyhyen neuvottelun piirissä sitten enemmänkin tämän lomauttamisuhan alla. Ja sitten tosiaan nyt uutena asiana on sitten tämä väliryhmä tavallaan, eli se 20-50 henkilöä, ja niistä tuossa seuraavalla dialla sitten tarkemmin. Eli heillä myöskin niin kuin siinä ryhmässä kaikki neuvottelut, mikäli neuvotteluita joudutaan käymään, niin ne on aina sitten vaan tämän 7 päivän mittaiset. Siis ne voivat aina kaikissa tapauksissa olla myös pidemmät, eli nämä on niin kuin minimineuvotteluaikoja, jos asiat eivät ole vielä riittävän valmiissa muodossaan siinä kohtaa, kun minimineuvotteluaika on niin käyty, niin mikään ei ikinä niin kuin estä neuvottelemasta myös pidempään. Mutta tietenkään myöskään niitä päätöksiä ei voi alkaa tekemään ennen kuin ne neuvottelut on sitten päätetty. Ja tosiaan 3 viikkoa kaikissa muissa tapauksissa, että jos siellä on sitten enemmän noita muutoksia kuin toi alle 10 tai sitten on niin kuin, et käytännössä niin kuin toi 3 viikkoa on sillä tavalla se pääsääntö sitten muissa tapauksissa. Sen sanon tässä, että sisällöllisiin vaatimuksiin, mitä neuvotteluissa tulee käydä läpi, niin niihin ei ole tullut mitään lievennyksiä. Että vaikka neuvotteluajat on puolittunut, niin siinä puolessa ajassa on tarkoitus käydä ihan ne samat asiat kuin aikaisemminkin. Eli ikään kuin vaan niin kuin tiiviimmässä aikataulussa tavallaan sitten, että tämä ei niin kuin poista mitään niitä sisällöllisiä velvoitteita ja ne on sinänsä niin kuin saatava vaan sitten käytyy. Että kyllähän toi niin kuin 7 päivän neuvotteluaika esimerkiksi, niin se on kyllä todella lyhyt, että siinä kyllä saa aika paljon tykittää, että saa ne asiat sitten käsiteltyä siinä ajassa. Toki kyse on siitä, että kuinka monta neuvottelua siinä ajassa sitten järjestetään. Ja tosiaan, kuten sanottua, niin neuvotteluajoista niin niitä voi myös lyhentää, mutta silloin se sopimus pitää tehdä kaikkien niiden neuvotteluosapuolten kanssa. Että jos siellä on henkilöstöedustajat, jotka edustaa henkilöstöä, niin silloin he saavat siitä asiasta päättää. Vaikka äsken tuossa sanoin, että he eivät voi niin kuin työntekijöiden päänmenoksi sopia mitä tahansa, vaikka milloin neuvottelut käydään, mutta se, että tämä on niin kuin se oikeastaan ainoa poikkeus siihen, että he saavat sopia siitä, että neuvottelut on niin kuin läpikäyty ja silloin se, niin kuin se asia sitoo näitä neuvottelujen piirissä olevia työntekijöitä, mutta se ei kuitenkaan poista sekään sitä ongelmaa, että joku irtisanottava henkilö tai voi siitä huolimatta sitten riitauttaa sen, että hänen mielestään sisällöllisesti siellä neuvotteluissa ei ole kaikkia tarvittavia asioita käsitelty. Eli tämän kanssa kannattaa olla silleen tarkkana ja kriittinen, että varmasti kaikki asiat on sitten käsitelty, jos lähdetään sopimaan tuosta neuvottelujen lyhentämisestä. Jos siellä on koko henkilöstö neuvotteluosapuolena, niin sitten joka ikiseltä täytyy saada sitten se kuittaus siihen, että neuvotteluaikoja lyhennetään myös mahdollisilta poissaolijoilta ja muilta. Ja TESeissä voi olla näihin nyt poikkeuksia, että nyt tässä kannattaa sitten vähän niin kuin sitä käsijarrua vetää ja ihan niin kuin avata se oma sovellettava työehtosopimus vielä kertaalleen ja varmistaa se, ettei esimerkiksi niitä vanhoja lakiin sisältyviä neuvotteluaikoja ole siellä mainittuna, koska TESihän aina sitten menee tässä kohtaa sitten tämän lain ohitse, että sitä työehtosopimusta täytyy kuitenkin noudattaa niin kauan kun se on siellä voimassa, niin semmoinen varoituksen sana vielä. Mutta sitten tosiaan niin kuin tästä, että tämä on nyt tämä uusi asia, että tässä on tämä niin kuin väliryhmä, jolta niin kuin pääosin neuvotteluvelvoitteet on niin poistettu, mutta sitten kuitenkin niin kuin tietyn kaliberin tavallaan muutostilanteisiin heillä on kuitenkin vielä sitten jäänyt tämä muutosneuvotteluvelvoite. Ja se koskee tosiaan sitä, että niin kuin jos olisi tosiaan niin kuin Jari tuossa mainitsi jo alussa, niin vähintään 20 työntekijän irtisanomisesta, osa-aikaistamisesta, työsopimuksen olennaisen ehdon muuttamisesta tai lomauttamisesta nimenomaan tuta-perusteella kyse. Et kyllähän se ton koko luokan yrityksessä tietenkin, jos on 20 vähennettävää tai toimenpiteen kohteena, niin sehän on niinku todella iso muutos siihen yrityksen kokoon nähden. Eli siellä hallituksen esityksessäkin taidetaan sanoa, että käytännössä tämä muutos niin kuin lopettaa tässä koko luokassa niin kuin muutosneuvottelut niin kuin lähestulkoon kokonaan. Että se kuvastaa sitä, että nämäkin tulee olemaan niin kuin tosi harvinaisia, mutta silti mahdollisia ja silloin tosiaan niin kuin neuvottelut pitää käydä siitä huolimatta, että työntekijöitä on vähemmän kuin tai niin kuin vähemmän kuin 50. Tuossa kun puhutaan, että työnantaja harkitsee, niin käytännössähän se on se, että toteuttaa, että työnantajan pitää huoli siitä, että minkään 90 päivän, niin kuin rullaavan 90 päivän ajanjakson aikana ei pidä antaa yli 20
irtisanomista tai lomauttamislappua tai ilmoitusta osa-aikaistamisesta tai sitten tosiaan työsuhteen olennaisen ehdon muuttamisesta. Eli pitää siitä huolen sitten. Ja ei tietenkään pidä myöskään niin kuin keinotekoisesti lähteä niin palastelemaan niitä toimenpiteitä sen takia, että ei tarvitsisi käydä sitä muutosneuvottelua. Kaikki toimenpiteet, mitä tuossa on lueteltu, niin lasketaan tosiaan niin kuin yhteen. Eli jos on vaikka 10 irtisanomista ja 10 pitkää lomauttamista, niin silloin käytännössä ollaan niin kuin muutosneuvottelutilanteessa. Ja tosiaan niin kuin tilapäisiä sinne alle 90 päivän lomauttamisia, niin tämä ei koske siis lainkaan tämä neuvotteluvelvoite. Neuvotteluaika aina 7 päivää tässä koko luokassa silti vaikka nyt sitten niin kuin tämä neuvotteluvelvoite jääkin niin kuin pääsääntöisesti tässä porukassa tai tässä yrityskokoluokassa niin kuin pois, niin siitä huolimatta täytyy aina muistaa, että työsopimuslaista tulee tietyt selvitysvelvoitteet sekä irtisanomisiin että lomauttamisiin liittyen. Eli se tavallaan niin kuin eräällä tavalla korvaa sen muutosneuvottelun. Se on kyllä niin kuin paljon yksinkertaisempi, että käytännössä kyse on niin kuin niistä perusteiden ja vaihtoehtojen selvittämisestä niin kuin irtisanomistilanteessa tai sitten ennakkoselvityksestä ja kuulemisesta sitten lomautustilanteessa. Mutta nämä ei niin kuin ole täältä poistumassa mihinkään. Ja direktioon perustuvista muutoksista, eli niitä kevyitä muutosneuvotteluita, mistä Jari äsken puhui, niin niistä ei tarvitse neuvotella tässä koko luokassa sitten ollenkaan. Joo, no sitten sisältövaatimuksista tosiaan, niin kuin, että mitä siellä neuvotteluissa tulee käydä, niin tosiaan ne perusteet, vaikutukset ja vaihtoehdot. Ja niitä vaihtoehtoja tosiaan niin kuin pitää olla, sellaiset otsikot on hyvä löytyä sieltä pöytäkirjasta ihan, että vaihtoehdot toimenpiteiden kohteena olevan henkilöpiirin rajoittamiseksi ja kielteisten seurausten lieventämiseksi. Eli nämä on niin kuin ne, mitä työnantajalta täytyy tulla jotain ehdotuksia siihen, että joskus näen sitä itse, että työnantaja on vaan niin kuin tavallaan esittänyt nuo perusteet ja kertonut, että tällaisia niin kuin harkitaan, ja sitten jää vaan niin kuin odottamaan, että henkilöstö esittää tälle jotain vaihtoehtoja, mutta tosiaan niin kuin työnantajalla pitää olla myöskin jotain sisältöä näiden otsikoiden alle myöskin. Ja sitten on tosiaan nämä henkilöstöedustajan tai työntekijän esittämät mahdolliset vaihtoehdot ja vaihtoehtoiset ratkaisut ja ehdotukset, niin niihin tosiaan niin kuin täytyy antaa sitten kirjallisesti myöskin kanta. Tyypillisesti siellä neuvottelupöytäkirjassa sitten näihin käytännössä otetaan kantaa. Ja sitten jos suunnitelmissa on irtisanomisia, niin sitten pitää olla toimintasuunnitelma tai toimintaperiaatteet riippuen siitä, että kuinka monta näitä irtisanottavia siinä sitten on. Neuvottelukertojen määrästä ei laki edelleenkään niin kuin sano mitään, mutta se on niin kuin tämä käytännössä tarvittava määrä. Ja tämä on nyt meidän niin kuin neuvo, että 7 päivän neuvottelussa nyt vähintään 2, että kyllä vaikka se on lyhyt neuvotteluaika, niin kai siinä nyt täytyy siis niin kuin aloitus- ja päätöskokous niin kuin vähintäänkin olla. Mutta sitten 3 viikon neuvottelussa, niin kyllä niitä täytyy käytännössä olla niin kuin enemmän niitä neuvottelukertoja, että oikeasti, että siellä neuvotellaan, että pelkän ajan kulumisen perusteellahan se neuvottelu ei tule niin kuin käytyä, mutta mitään niin kuin sellaista tiettyä selkeää neuvottelukertojen rajausta ei kuitenkaan laista löydy. Ja sitten neuvottelupöytäkirja on syytä aina työnantajan etuun, etenkin, että neuvottelupöytäkirjaa pidetään, jotta sitten silläkin myöhemmin pystytään sitten osoittamaan, että neuvottelut on ollut aitoja ja siellä on käyty niitä oikeita asioita läpi. Tuossa on tietyt asiat, mitä sieltä toki niin kuin tyypillisesti tulee niin kuin käydä vähimmillään siis ilmi. Itse olen antanut sen neuvon, että aina jos niin kuin työntekijäpuolelta jotain esitetään, niin ne kannattaa erityisen tarkasti kirjata sinne pöytäkirjaan, koska se kuitenkin niin kuin myöhemmille lukijoille sitten hyvin sitä kuvastaa, että siellä on käyty niin kuin aitoa keskustelua asioista ja se on niin kuin ollut aidosti niin kuin vuoropuhelun tyyppinen ja niin kuin vuorovaikutuksellinen se keskustelu. No sitten kun neuvottelut on niin kuin saatu päätökseen, niin sitten tosiaan niin kuin työnantajan täytyy antaa tällainen niin kuin tietynlainen selvitys niin kuin siitä, että mitä päätöstä niin kuin työnantaja harkitsee. Eli mitä niin kuin ollaan suunnittelemassa, että mitä näiden neuvottelujen jälkeen niin kuin päätetään. Ja sitten tosiaan niin kuin taas kerran arvioida sitä, että kuinka monta niitä eri toimenpiteiden kohteena olevia työntekijöitä on sitten henkilöstöryhmittäin tai toiminnoittain. Mahdollisten lomautusten kestoajat, ainakin niin kuin sellainen niin kuin kannanotto siihen, että onko ne toistaiseksi voimassa olevia vai määräaikaisia, vai niin kuin jonkunlaiset raamit sille. Ei tarkoita välttämättä sitä, että nyt tässä kohtaa tiedettäisiin, että milloin kukakin tulee olemaan sitten lomautettuna, mutta jonkunlainen raami sille lomautusten toteuttamiselle. Ja sitten tosiaan se, että jälleen kerran, että minkä ajan kuluessa työnantaja aikoo panna täytäntöön päätöksensä. Ja tämmöinen selvitys pitää tosiaan antaa ne neuvotteluosapuolille ennen kuin
yhtään sellaista toimenpidettä varsinaisesti tehdään. Että tästä on YT-asiamies hiljattain lausunut näin, että pitäisi tämä selvitys pystyä siinä välissä ensin antamaan ja sitten vasta lähteä toteuttamaan niitä päätöksiä. No mitä muuta huomioitavaa sitten näissä tosiaan näissä raskaissa muutosneuvotteluissa on, niin ihan siinä muutosneuvottelujen aikana niin tosi tärkeää on se niin kuin rekrytointien koordinointi. Se on itse asiassa tärkeää jo ennen niiden muutosneuvottelujen alkamista, eli tavallaan niin kuin, vaikka me ei tässä esityksessä puhuta niin kuin kattavasti niin kuin tavallaan tutaperusteisista irtisanomisista ja mitä kaikkea niihin liittyy, mutta se, että, niin kuin, että se aikajänne, että milloin tarkasteltaisiin, että onko työnantaja niin kuin hiljattain ottanut uusia työntekijöitä sellaisia tehtäviä, joita sitten näille irtisanottaville olisi voitu todellisuudessa niin kuin tarjota, niin sehän on niin kuin useita kuukausia käytännössä se aikajänne, että käytännössä niin kuin rekrytointeja joutuu tarkastelemaan periaatteessa ihan koko ajan, mutta ainakin nyt muutosneuvottelujen aikana, että mikään sellainen tehtävä ei mene ohitse, jota sitten voitaisiin näille irtisanottaville tai lomautettaville tarjota. Ja niiden jollain tavalla suitsiminen ja rajoittaminen, totta kai niin kuin isossa yrityksessä esimerkiksi, niin rekrytointeja ei voi lopettaa niin kuin kokonaan, mutta se, että ne pitää olla jollain niin kuin hanskassa, että pystytään tarkastelemaan sitä, ettei käy sellainen niin kuin virhe, että otetaan ulkopuolelta sellaiseen tehtävään joku uusi henkilö, johon olisi voitu sijoittaa sitten joku näistä irtisanottavista. No se, että miten niin kuin henkilöstöä informoidaan, niin sehän on tosi tärkeää. Siitä niin kuin voi siinä neuvottelujen kuluessakin sit sen henkilöstöedustaja tai kuka siellä kulloinkin sit, niin kuin henkilöstöä edustaa, niin hänen kanssaan niin kuin sopia tietenkin hyvässä yhteisymmärryksessä, että millä tavoin niin kuin sitä neuvottelujen piirissä olevaa henkilöstöä pidetään tietoisena, että mitä siellä neuvotteluissa tapahtuu. Ja toisaalta ehkä isossa yrityksessä voi olla, että on syytä viestiä niin kuin sen neuvottelun piirin ulkopuolellekin, eli sisäisesti, että hei, että tässä toiminnossa on käynnissä neuvottelut ja niillä on näitä ja näitä vaikutuksia sitten toimintoihin. Eli tämä tiedottamispuoli on tosi tärkeää. On hyvä olla jonkinlainen viestintäsuunnitelma, jossa on mietitty nämä stepit. Ja viestinnästä puheen ollen, niin myös niin kuin tosi tärkeää on se, että on mietitty se, että sitten kun ne neuvottelut päättyy, niin kuka viestii ja mitä, ja niin kuin kertovatko esihenkilöt omille alaisille ja sitten, että tehtävä päättyy tai jatkuu ja missä aikajänteessä nämä keskustelut tapahtuu ja missä vaiheessa sitten voidaan koko organisaatiolle kertoa esimerkiksi niin kuin uudesta organisoitumisesta tai tehdyistä päätöksistä. Joskus, jos esimerkiksi esihenkilöiden on tarkoitus käydä niin kun, tai tehdä nämä irtisanomiskeskustelut ja käydä ne läpi alaistensa kanssa, niin siellä voi olla niin kun koulutuksellista tarvetta sitten myöskin. Eli niin kun toteuttaa valmennuksia sitten esihenkilöille siitä, että miten tämä muutos hoidetaan käytännössä. Ja muutosneuvottelujen päätyttyä sitten tosiaan niin kuin sanottua, niin silloinhan johto voi vapaasti tehdä päätökset niistä toimenpiteistä ja niitä koskevista henkilöstövaikutuksista. Silloin täytyy jollain tavalla miettiä se, että mikä on se niin kuin uudelleensijoitusprosessi, eli se, että jos henkilöitä irtisanotaan, että miten heillä esimerkiksi niin kuin heidän yhteystietonsa kerätään, mistä heidät tavoittaa sitten niin kuin työn tarjoamista varten esimerkiksi ja miten esimerkiksi työvälineet palautetaan ja kaikki tämä käytännön asia täytyy muistaa sitten huolehtia ja ne täytyy koordinoida tavalla tai toisella. No sitten erityissuojattujen huomioiminen on tosi tärkeää, että neuvottelujen piirissähän saattaa olla henkilöstöedustajia, joilla on erityinen irtisanomissuoja, tai sitten siellä voi olla raskaana olevia henkilöitä, voi olla perhevapaalla olevia tai jollain muulla vapaalla olevia henkilöitä. Et tosiaan niin kuin, se pitää aina niin kuin, tarkistaa case by case, että mikä heidän niin kuin, se käytännössä sen suojansa on, että voiko heitä ylipäätään koskea joku tietty toimenpide. Esimerkiksi nyt vaikka perhevapaalla olevista, niin sanon sen, että periaatteessa on mahdollista, että perhevapaalla oleva valikoituu sinänsä irtisanottavaksi, mutta se käytännössä toteutetaan se irtisanominen vasta sitten perhevapaan päättymisen jälkeen esimerkiksi. Ja sitten taas tyypillisesti muilla vapailla olevilla ei ole mitään erityistä suojaa sitten. Mutta tästäkin on tiettyjä poikkeuksia, että pitää olla heidän kanssa sitten tarkkana. No sitten tosiaan niin kuin ihan toteuttaa ne irtisanomiset, lomautukset, työsopimuksen olennaisen ehdon muuttamiset tietysti kirjallisesti, kirjallisilla ilmoituksilla näille kyseisille henkilöille. Tosiaan niin kuin mainittuna, niin mahdollisesti uuden organisaation julkistus sitten muulle organisaatiolle, että ketkä nyt sitten jatkaa missäkin tehtävässä. Mahdollisesti henkilöstöinfot muutoinkin ja tiedottaminen siitä muutoksesta. Ja toki niin kuin myös sille työllisyysviranomaiset täytyy muistaa ilmoittaa siinä tapauksessa, että jos irtisanottavia on yli 10. Tukikeskustelut, muutosvalmennukset, tämän tyyppiset asiat täytyy huomioida. Ne varmasti on käyty jo siellä
muutosneuvottelujen yhteydessä tavallaan läpi, että mitä kaikkea niin kuin tukea sitten työnantaja voi tarjota tavallaan sitten toisaalta näille irtisanottaville henkilöille tai lomautettaville henkilöille ja sitten toisaalta taas niin kuin, jäljelle jääville tavallaan, että sinnekin voidaan tarvita sitten jonkinlaista tukea. Työllistymistä edistävät valmennukset ja koulutukset, ne on hyvää asiasisältöä myös sinne muutosneuvotteluihin ja sitten tosiaan ne toteutetaan sitten muutosneuvottelujen päätyttyä ja sitten tosiaan niin kuin uudelleen sijoittelu- ja takaisinottovelvoitteet täytyy huomioida. Eli edelleenkin maininta siitä rekrytointien koordinoinnista. Siellä taitaa olla vielä aikajanana nyt sitten tämä sama kuvana siitä, että mitä kaikkia vaiheita siinä nyt siinä raskaassa muutosneuvotteluissa sitten on. Eli tuolla niin kuin viimeisimpänä tavallaan koko prosessissa niin sitten on vielä tämä takaisinottoaika. Eli silloin kun irtisanomisajatkin on jo päättyneet, niin sitten vielä lähtökohtaisesti tuo 4 kuukautta pitää henkilö kutsua takaisin, jos samaa tai samankaltaista tehtävää sitten aukeaa, tai sitten tosiaan jopa 6 kuukautta, että jos työsuhde on kestänyt vähintään 12 vuotta ennen sitä päättymistään. Mutta tämä oikeastaan lyhykäisyydessään, joo, itse asiassa joo, nyt muistankin, että tämä oli vielä tämä viimeisenä kirsikkana kakun päällä tosiaan tämä työvoimapalveluiden selvittämiseen varattava aika. Eli Jarihan tosiaan niin kuin tähän jo viittasikin tuossa alussa. Eli tämä on nyt sitten myöskin niin kuin yksi niistä uusista asioista, mitä tässä on heinäkuun alusta lukien tullut. Ja tosiaan niin kuin, tämä tarkoittaa sitä, että kun työnantajalla on ollut tähänkin asti siis velvoite toimittaa sinne työvoimaviranomaiselle se neuvotteluesitys, kun on niin kuin irtisanomisia kyseessä, niin nyt tosiaan tämä, että jos neuvotteluesitys sisältää vähintään 10 työntekijän irtisanomiset perusteella, niin sitten käytännössä näissä tilanteissa tämän kenenkään irtisanottavan työntekijän työsopimus ei saa päättyä ennen kuin neuvotteluesityksen toimittamisesta sinne työvoimaviranomaiselle on kulunut vähintään 30 päivää. Ja tämä koskee nyt tosiaan niin kuin kaikkia tilanteita, myös sitä väliporrasta, eli sitä 20-49 työllistävää yritystä, jos siellä on tällainen tämän koko luokan sitten irtisanominen kyseessä. Ja tyypillisesti tämä kuluu niin kuin ihan vaivihkaa tämä aika umpeen, eli tämä ei aiheuta sinänsä niin kuin ongelmia, että koska se yleensä siinä menee joka tapauksessa kauemmin ennen kuin kenenkään työsuhde ehtii päättyä. Jos niin kuin ajatellaan esimerkkiä, että jos kutsuaika on kutsuaika on aina niin kuin vähintään sen 5 päivää, sitten neuvotteluaika on sen 1 tai 3 viikkoa ja sitten irtisanomisaika yleensä nyt on vähintään se 14 päivää, niin se ei nyt melkein niin kuin ehtii tuossa kulua. Mutta tietenkin, niin kuin, että jos vaikka neuvotteluaikaa olisi sopimalla vielä niin kuin lyhennetty, ja sitten sattuu olemaan näin, että on lyhyitäkin irtisanomisaikoja sitten työntekijöille, niin sitten tämä vaatii kyllä ihan erityishuomiota myös tämä pykälä. Ja miksi tämä on tärkeää? Ei tietenkään pelkkien sanktioiden takia asioita tehdä, mutta tämä on myös sellainen asia, josta voi seurata tuo YT-hyvitys, eli tämän kanssa täytyy olla tarkkana. Että se, missä tämä voisi mennä niin kuin mönkään, niin se, että se unohtuu lähettää sinne työllisyysviranomaiselle se esitys, koska silloinhan se aika ei niin kuin lähde kulumaan ennen kuin se esitys on sinne toimitettu. Niin se on varmaan ehkä se riskin paikka sitten tässä. Mutta Jari jatkanee sitten vielä muista ajankohtaisista työlainsäädännön asioista. Joo, käytetään vielä muutama hetki tähän, eli lainsäädäntöhankkeiden etenemisen päivittämistä. Eli meillähän on ollut tästä pari viime vuoden aikana aina pieni päivityspläjäys siitä, että missä mennään milläkin hetkellä minkäkin lakihankkeen kanssa. Ja tällä hetkellä oikeastaan nämä kolme, mitkä tähän on mainittu, niin on semmoisia, jotka on etenemässä tai joihin on tiedossa, että miten suurin piirtein edetään. Ja ensimmäinen ja ehkä niin kuin tuolla julkisuudessakin hyvinkin niin kuin ajankohtainen aihe on tämä henkilöön liittyvän irtisanomisperusteen sääntelyn muuttaminen. Ja siinähän oli viime viikolla uutisointia siitä syystä, että alun perin aikataulu oli se, että viime viikolla piti tulla lopullinen hallituksen esitys asiasta, mutta nyt sitten hallituksessa puolueet ovat olleet vähän ristiriitaisia siitä ja eri näkemyksen omaavia siitä, että miten tämä uusi hallituksen esitys pitäisi kirjoittaa ja mitä muutoksia sinne tulisi. Ja nyt sitten uusi aikataulu on se, että viikolla 42 pitäisi tulla uusi hallituksen esitys. Laki edelleenkin olisi tulossa voimaan 1.1.26, eli sinne ei ihan hirveän pitkää aikaa jää sen viimeisimmän hallituksen esityksen antamisen jälkeen, mutta nyt
nythän sitten niin kuin muutoksena siellä olisi se, että alisuoriutumiseen liittyen ei tulisikaan kirjauksia sinne lakiin, eli tuossa keväällä tullessa luonnoksessa hallituksen esityksestä oli alisuoriutuminen nimenomaisesti mainittuna siellä laissa, ja toinen oli sitten muutos se, että varoitusmenettelyyn ei tulisikaan enää niitä lievennyksiä ja helpotuksia ainakaan siinä mittakaavassa, mitä siellä luonnoksessa silloin keväällä ilmoitettiin. Eli käytännössä sinne jäisi vielä tuohon työsopimuslain 7 luvun 2 pykälään liittyen se, että toi peruste ei enää tarvi olla niin vakava, eli asiallinen ja painava ei tarvi olla enää, vaan riittää pelkästään painava. Ja sitten sinne tulee joitain helpotuksia muuhun työhön sijoittamisen velvollisuuteen liittyen. Nyt en uskalla ihan varmaksi mennä sanomaan, että mitkä ne sitten loppupeleissä on, koska toi varoitusmenettely liittyy osittain siihen ja siihen niin kuin tavallaan muuhun työhön sijoittamisvelvollisuus. Ne oli vähän niin kuin keskenään parina siihen, mutta se selvinnee tuossa sitten kevään aikana ja syksyn aikana sitten myös sitten toisena, mikä sinne ilmeisesti jäisi, on se, että se rikkomus, joka perustuu siihen henkilöperusteiseen irtisanomiseen, ei tarvisi enää kohdistua olennaiseen sopimusvelvoitteeseen ja sen ei tarvisi olla vakava. En tiedä, ovatko nämä sanamuodot, mitä siellä vielä niin kuin hallituksen esityksessä pyöritellään, mutta siihen liittyen ainakaan tuolla julkisuudessa ei ollut suuria otsikoita, että niihin oltaisiin tekemässä muutoksia. Eli jonkunnäköisiä lievennyksiä tulisi sinne, mutta että ennen kuin nähdään sitten se lopullinen versio sitä hallituksen esityksestä, niin ei ihan tarkkaan ei pysty vielä sanomaan, että mikä se lopputulos on. Toinen hanke, mikä liittyy myös sitten työsopimuslakiin ja sitten siihen liittyviin aikamääreisiin, niin on määräaikaisuuden perusteeseen lomautusilmoitusaikaan ja sitten takaisinottovelvollisuuden muuttamiseen liittyvä paketti. Ja tähän liittyen myös hallitus on antamassa tarkennettua esitystä sen pitäisi tulla viikolla 41 ja tämä laki pitäisi tulla myös voimaan 1.1.26. Eli siellä tähän määräaikaisen työsopimuksen tekemiseen liittyen oli tulossa niitä muutoksia, että jos uusi työntekijä, joka aiemmin ei ole viimeisen 5 vuoden aikana työskentellyt työnantajalla, niin ensimmäisen vuoden osalta voidaan maksimissaan 3 määräaikaista pätkää tehdä ilman niin kuin lain nykyisin vaatimaa perusteltua syytä. Ja siellä on sitten muutamia muita poikkeuksia, että mitkä tulee tavallaan lisänä siihen, ja erityisesti siellä nyt oli sitten se lisävelvoite, että kun tämä vuoden määräaika päättyy, niin semmoinen selvitys pitäisi antaa siitä sitten työnantajan työntekijöille. Tähän liittyen ei ole vielä näkynyt, että onko tähän esitykseen tulossa esimerkiksi tämän määräaikaisuuden perusteen osalta muutoksia, mutta sitä ehkä odotellaan tuossa lähiviikkoina. Ja tietenkin sitten tässä lomautusilmoitusaikoihin liittyen oli tulossa lyhenemisen, eli 14 päivää oli esitetty, että muuttuu 7 päiväksi, ja takaisinottovelvollisuuteen oli esitetty, että se alkaisi koskemaan vain työnantajia, joiden palveluksessa on vähintään 50 työntekijää, eli mentäisiin samaan alarajan soveltamiseen kuin tuossa äsken käytiin läpi muutosneuvottelujen osalta, eli pääsääntö 50 työntekijää olisi siinäkin sitten. Sitten työaikalakiin on esitetty myös muutoksia, eli työaikaliitännäisten saatavien kanneaikaa koskien on työryhmä, joka valmistelee sitä, että pitäisikö sinne saada jotain muutoksia, koska viimeisten vuosien aikana työtuomioistuin ja korkein oikeus on antanut ehkä vähän ristikkäisiäkin ratkaisuja siitä, että mitä kanneaikaa sovelletaan minkäkin tyyppiseen työaikaliitännäisen saatavan laskemiseen, eli onko se työsopimuslain mukainen kanneaika vai onko se työaikalain mukainen kanneaika, ja siellä keskiössä on sitten, että liittyvätkö nämä velvoitteet työehtosopimukseen vai ei työehtosopimustilanteeseen. Ja tähän liittyen nyt olisi sitten ajatus, että siitä jonkunnäköinen uusi kanneaikoihin liittyvä näkemys tulisi, ja tähän liittyen tämän hetken näkemys on, että tulisi ensi vuoden puolella hallituksen esitys viikolla 15, mutta voimaantuloajankohdasta ei vielä tällä hetkellä ole tietoa, että mikä olisi se hetki, milloin tämä kyseinen laki tulisi voimaan. Eli siihen ei vielä pysty ottamaan sen tarkemmin kantaa. Mutta siinäpä alkaisi olemaan meidän tämän päivän paketti kasassa, ja muistutan vielä, niin kuin tuolla alussa tuotiin esille, että 3. joulukuuta olisi meillä tämän vuoden viimeinen webinaari, ja toivotaan, että tavataan siellä, ja tässä vaiheessa toivotaan kaikille hyvää alkavaa syksyä, ja katsotaan, että jos se talvikin vaikka sieltä tulisi sitten jollain aikataululla, ainakin tänne pohjoiseen, missä itse olen, niin toivoisin, että se lumi alkaisi jossain vaiheessa näkymään maassa myös. Kiitoksia kaikille. Kiitos teille. Hyvää päivänjatkoa.